Oi, passa aí, mata o bolo. Dennis! Pure via, ciao, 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 ci
Jasko, vähän kun kutsu auto kyljessä kilussa. Olethan se mennyt, on ton mennyt. Kyllä se on aika hyvin kiinni. Kyllä siinä pärjää, kun se on tallissa rikkinä. Kyllä, muistaa, että se on joka kerta hinattu aina leiriin. Ja aina me rääntiin potias, kun Ruotsilla oli siellä vittu vetoja, vaikka yhden pyörät ja aloin meitä himoa. Heinola on asti huo. Mä oon varmaan kohta ihan työtä. Heinola on vähän kommunisti kyllä, niin kyllä niin samalla menee kommunisti voimalla. Kaikki sun kylmä nyt kommari. Heinola kommunisti. Thank you.
keuliin tolleen, tän keula menee.